Joo, mä oon tässä saanut 8 vuotta tehdä tämmöisiä apumieshommia erikokoisissa firmoissa. Pitkään tuolla Kivekkään talossa ja sitten siellä on Finsementtiä ja montaa muuta, ketä täällä on. Sembrittiä, hienoja tarinoita. Ja nyt sitten 1,5 vuotta sitten kaikki etsii työkaluja. On tossa. Onko se tää? Sehän siellä toiseksi yli nappi, niin siitä liikkuu eteenpäin. Joo, kiitos. Niin. Tuli kutsu tämmöiseen erikoiseen käynnistykseen tuolla Kainuussa ja nyt muutama tarina siitä, mutta tuosta havainnoista vielä äsken sen verran vielä ennen kuin tähän päästään, niin liittyy varmaan tähänkin vähän se sitä, että kysymyksenä mietin tämän kotimatkalle, tehdäänkö havaintoja oikeista asioista. Nyt jos me havainnoidaan pelkästään roskia ja rikkinäisiä juttuja, ne tuottaa meille tämmöistä juttua, mutta että mitä meidän pitäisi havainnoida, jotta me saadaan erilaista työpäivää. Vielä pitää Jari ja mikä sun nimi oli? Tuomaksen pohjalta lähtee. Jari aloitti päivän sanomaan, että laatu ensin ja tapaturmat sitten sen jälkeen. Just näin. Eikä se työhän on, me ollaan työn takia täällä koko jengi. Meidän pitäisi onnistua duunista, jotta meidän asiakkaat saa mitä me tehdään. Ja sitten meidän pitäisi olla kustannustehokkaasti sitä. Ja sen homma, kun se pyörii kunnossa ja me välitetään ihmistä, niin sivutuotteena meillä tulee turvallisuutta. Ja tämä on se juttu, niin kuin mitä Lauri tuossa laittoi, se, että me jaetaan se materiaali, millä me on tehty. Itse asiassa siinä mennään vähän sille puolelle, että meidän on pakko nimetä se turvallisuusmateriaaliksi, koska muuten se menee liikkeenjohdon salaisuuksiksi. Se on enemmän jaettavaa, kun se pistetään turvallisuusnimen alla. Tämä on ollut kaikkinensa erikoinen juttu lähteä katsomaan semmoisen epäonnistumisen jälkeen, mitä tämä on täällä päässyt tapahtumaan. Ja nyt kun mä oon tämän takia lopettanut lehtien lukemisen telkkariseuran, mä en katsonut mitään mediaa 2 vuoteen sen takia, koska niin jokainen, miettikää nyt sitä päivää, että sun pitää mennä 20 vihaiselle esimiehelle tekemään tämmöistä asennetyötä. Ja sitten sä luet Kainuun Sanomista koko aukeamalta luet, että sammuttakaa koko kaivos! Sitten ei kai tässä kannata pitempiä, että laitetaanko kuule perkele makkarat tuosta nuotiosta sivuun ja mennään kotiin tässä. Mutta mä suojelin omaa motivaatiota, omaa asennetta ja omaa uskoa siihen. Mä nyt siteraan paljon Lauria, koska paljon on ajatellut sua, koska mä oon lähtöisin turvapuistosta ja Lauri on sieltä mua niin kuin kannustanut eteenpäin. Ja se, että meidän on uskottava siihen nollatapaturmaan. Ja sitten joskus meidän pitää uskoa bisnekseen. Tänäänkin mä uskon täällä yleisössä on paljon semmoisia tyyppejä, mitkä tuumaa, että ei jumalauta, kusetusta se on! Mutta sitten kun mä olen tuolla bisneksessä, mä yritän pysyä, katsokaa onnistuuko, mutta yritän pysyä tässä niinku turvallisuuden mukaan tulossa käynnistyksessä. Jos mä lipsun jonnekin, niin mussuttakaa tai nostakaa kättä tai huutakaa sieltä yli. Ja edelleen mä sain aikaa, sitten mun aika oli kello 15, pidetään siitäkin kiinni. Joo. Tapana niin on hieman poukkoilla, mutta pysykää mukana, pitäkää penkeistä kiinni. Lähtökohta on se, että Jan Vapaavuori joskin kommentissaan sanoi, että Suomen teollisen ajan suurin katastrofi. Mittakaavaltaa. No sitten kun se käännetään tähän onnistumisen matematiikkaan, niin Suomen teollisen ajan suurin onnistuminen. Se on hieno saa nimitys. Onneksi olkoon vielä siitä. Kiitos. Ilman tämmöisiä pioneereja, mitkä tekee tämmöisiä mittareita ja rakentaa tätä turvallisuuskulttuuria, niin meillä ei olisi ollut täällä semmoisia työkaluja, millä me oltaisiin nostettu. Että tämä koostuu nimenomaan niin kuin pienten virtojen käyttöönotosta. No sitten, kun mä rupesin haistelemaan, että tämähän voi vaikka onnistua, niin sitten mä oon koko ajan sen jälkeen miettinyt ja kysynyt joka tilaisuudessa, että minkä takia, joka tyypiltä, minkä takia onnistuttu. Niin sitten nyt viime viikon torstaina kävin siellä Turrekin Timo on moikkaamassa, se on työturvallisuuspäällikkö siellä, niin se sanoi, että luottamus on ollut yksi juttu siinä. Ja miettikää, mikä on se luottamuksen viitekehys, kun koko Suomi haluaa, että koko Suomen pahin ympäristön tuhoaja pitää sammuttaa kiinni. Ja joka päivä, kun sä menet duuniin, sä törmäät siihen mediassa, että sun duuni pitää lopettaa. Keski-ikä alle 40 perheellisiä nuoria kavereita siellä ensimmäisessä niin kuin esimiestehtävissä, mitä on päässyt näkemään siellä, niin sä tuut joka aamu duuniin sillä tavalla, koko Suomi haluaa, että sun duuni lopetetaan. Niin sun on johonkin uskottava. Mä kysyn Timolta, kehenkä sä uskoit? Sanoit ratiaa.
että se on opisti näin, että Lauri on niin kuin luottamus. Nimi on hyvä. Sillä oli joku taika ihmisenä ottaa tämä jenki haltuun. Ja yhtä lailla se edellinen kaveri, mikä pyöritti sitä, sai sen ensimmäisen tarinan lähteä liikkeelle. Niin yhtä taianomainen tyyppi on ollut se Pekka Perä. En ole tavannut häntä, toivon, että joskus päätä tapaamaan. Erilaisia taikoja. Toisella on taika käynnistää, toisella on taika jää, niin kuin saada pysymään. Lyhyt kertaus vielä tästä prosessista. Eli murskataan, hienonnetaan. Sen jälkeen lisätään vähän happoja, agglomeroidaan, vetästään kasalle, kasaan laitetaan alle ilmaputket, päälle vesikasteluputket, alta puhalletaan ilmaa, päältä puotetaan hapantaliuosta pH2, mikrobit rupeaa rokkaamaan, eka kasa puretaan toiselle kasalle ja sitä liuoksesta otetaan talteen sitten nikkeli ja sinkki. Noin lyhykäisyydessä. Tämä menetelmä on normaali, tavallinen kultakaivoksissa. Maailmalla on 300 kaivosta, mitkä toimii tällä taktiikalla, mutta vaan maailmassa on yksi kaivos, mikä tekee nikkeliä ja täällä Suomessa. Nämä jäätyy totta kai kun talvisin, mutta me ajetaan sillä koko vuosi. Venäjällä kultakaivokset laitetaan kiinni pakkasekaudeksi. Eli meillä on kaivosteollisuuden riskit ja sitten meillä on kemian teollisuuden riskit. Jouluna meillä paloi se rikkilaitos siellä, no sularikki ja vetyä. Se on niin kuin käsittämätön laitos kokonaan. Manhattanin kokoinen alue, 65 neliökilometriä. 1000 kokonaishenkilömäärä työskentelijöitä, 1300, Terrafamella 650. Nämä numerot, mitä mä kerron kohta, niin koskee nyt jo tämmöinen työn onnistumisen tuki, mitkä mä oon kollegan kanssa päässyt täällä tekemään. Tuulemaan Jari on ollut mukana täällä kahteen Pekkaan tehty, niin koskee nyt tätä niin kuin Terrafamen henkilöstöä. Sitten kun me näitä tapaamisia pidettiin henkilöstön kanssa, valmennettiin niitä, niin monesti oli kysymys uskalluksista. Edelliset kaverit, mitkä sitä oli pyörittänyt, niin se oli vähän veetty sillä niin kuin niin sanottu nyrkillä piippuun. Niin uskallus asioiden esiin ottamiseen olikin se suuri juttu. Kainuulainen metsästäjä, mikä on koko ikänsä ollut siellä metässä ja touhunnut. Ja sitten kun se sanoo, että, tai ei se sano, mutta se näkee naamasta, että en uskalla. Nyt tullaan ihan perusjuttuun. Mä uskallan väittää tälle porukalle, että turvallisuusasioiden kuntoon saattamissa uskaltaminen on se ongelma. Mä en uskalla tulla sanoa mun johtajalle semmoista asiaa, mikä mulla estää onnistumasta, koska mä pelkään sitä vastausta, mikä tulee sieltä. Tätä kysymystä myöskin kysyä siitä, että ylipäänsä bisneksestä. Uskalletaanko Suomeen perustaa yhtään mitään enää? Minkäänlaista bisnestä? Ei puhuta kaivoksista, vaan ylipäätänsä bisneksestä. Uskalletaanko me lähteä tommosiin hankkeisiin? Nyt jos kysyttäisiin, niin ei missään nimessä tuommoista laitosta olisi pitänyt laittaa ollenkaan päälle. Se on äärimmäisen vaikea, koska sitä ei voi sammuttaa. Jos me tänään laitetaan laitos kiinni, niin meillä on 4 vuoden päästä meillä on tuotantoennätys. Simsalabim. Se on jatkuva prosentti. 1600-2000 päivää kestää noiden kasojen pyöriminen ja niitä on pidettävä käynnissä. Se on eläin. Se on bakteereita. Mutta sitten kun me pohditaan tätä, että mikä on epäonnistumisen hinta ja mikä on onnistumisen hinta. Jos me mietitään luonnon kannalta, joo, ihminen kuuluu luontoon, mutta sitten kun me mietitään semmoisen kaverin, mikä on jostakin Kokkolasta tai Turusta muuttanut sinne vaimonsa ja pienten lastensa kanssa ja ostanut keskeltä mettää kämpä, no, rauhallinen paikka, mutta sulla on ainoa duuni siellä. Onnistumisen tarkastelu pitää tarkastella niistä eri tahoista, mitkä siinä on tekemässä siellä. Kainuussa ei ole mitään duunia. Nyt on. Että joku olisi voinut tehdä elokuvan siitä, että minkälainen on työntekijäarki. Siellä oli mutta ei se kiinnostunut, koska luonto on raflaavampaa, se on poliittisempi painoarvo sillä, mutta ihmisellä ei ole poliittista painoarvoa. Ei ketään kiinnosta kainulainen epäonnistuja, mikä duuni menee. Siellä on paljon niitä. Se oli yksi urakoitsija kaveri,
istui siellä takapenkissä nuori, alta 30, sanoi, että se olisi ollut silloin 7 vuotta sitten sinne murskalle urakoitsija hommiin. Se oli iloinen tyyppi siellä ja sitten sanoi, että joo, että silloin tultiin hommiin sinne suoraan kasalle ja jätettiin autot sinne ja mentiin sitten sinne perämettään ja murskattiin. Ja ei meillä mitään suojaimia ollut. 2 suojaimet ja 10 kaveria. Ei ole taukotupaa, sä istut siellä penkalla, satoi tai paisto, syöt eväät siitä voipaperista ja naamat oli niin mustia, että kieli oli vaalea asio, mikä pisti ulos esistyä. Et kun tosta lähdetään, siis täysin niin kuin sanotaanko semmoista niin kuin kehitysmaa-olosuhteesta lähdetään tulemaan tähän hetkeen. Tullaan se kuusi vuotta sieltä ja sitten otetaan se tilanne, että kun tuut sieltä tuut duuniin vuoronvaihtoon, niin kaivoskoneet tulee lavetilla vastaan. Mitä helvettiä, kato. Se allas rupesi vuotaan siellä. Ja siinä oli estiläinen kaveri oli kumiveneessä, tämä suomalainen toinen kaveri heitti niitä säkkejä sille. Helikopterit vetää kalkkia tuosta päälle, niin siinä ei paljon HTP-arvoja katella. Täys sotatila. Ja tosi moni niin kuin muistelee näitä juttuja sinä päivänä, kun kaikki rupesi meneen pieleen. Siellä on eri tarinat niistä tyypeistä, mitkä oli siellä työntekijätason tarinat, ja sitten eri kaverat niille, ketkä oli joka aamu, kun Jussikin menisi duuniin, niin kato, toimittaja Eestin pääuutisista tulee kysymään, että no miten, mikä meni vituiksi? Jussi on Betonin kanssa kyllä ollut vähän tuossa tilanteessa. No sen takia mä tulin tähän, koska Jussilla on kokemusta tähän hommaan. Joo. Mutta tämä, että se on kahden eri niin kuin porukan juttu, ja sun pitää kestää, se jatkuu ja jatkuu. No 15.8.2015, nyt on pitkä aika. Lauri oli soittanut mulle joku, olisiko viikko aikaisemmin, lauantai-aamuna, kello 8, mä olin lasten kanssa tuolla Lappeenrannassa, Anoppilassa käveltiin siellä, ja yhtäkkiä soi puhelin, tuommoinen normi numero, Laimio. Lauri Ratia täällä, terve, tiedätkö kuka olen? Vedin kantapäät kiinni, katoin, jämäkäoloinen kaveri, kyllä mä jotain hajua oli, kyllä mä tiesin, että se on hallituksessa, tai ollut kivekkää edeltäjä tuolla Ruduksella, ja Lauri sanoi, että tarvitaan vähän kulttuuriapua, että kuulemma sulta voisi tämmöisiä juttuja, niin kuin voisi olla apuna. Kiinnostaako? Mä ottaa, totta kai, mä oon joo mies muuten vielä, jos tiedoksi kaikille, vink vink. Että aina kun kysytään, niin joo, totta kai. Ja sitten Lauri laittoi oman käyntikortinsa taakse mun numeroa ja meni sitten tuolle Turekin Timolle, antoi tuossa kortin, soita Egille. Siitä se homma lähti liikkeelle. Ensimmäinen syksy 2015, rämpä apattiin ylös, käynnistettiin sitä, siellä oli mun ja Jari lisäksi McKinseyn konsultteja joku 15, niillä oli ylänappi kiinni, mulla ei ollut. Ja nostettiin, haettiin työlle onnistumisen edellytyksiä. Ja saatiin ehdottomat reunaehdot, koska valtio oli mukana siinä, ei ympäristöä eikä henkilövahinkoja. Ja silloin oltaisiin sammutettu. Naks, valo pois. Ja sitten toiset teesit. Tämä oli hauska, kun tämä nyt tehtiin niin kuin äärimmäisen rankka kulttuurimuutos. Semmoisesta maailmasta, missä oli kaikki sallittua, kunhan vaan tuotantoa tuli ja saatiin medialle näkyvyyttä. Ja nyt me tullaan siihen, että jos ei ole turvallisen tekemisen edellytyksiä, niin sitä työtä ei tehdä. Tämähän on aivan päinvastainen juttu. Siis täys kulttuurimuutos. Ja sitten toi vielä, kato, tullaan semmoista yhtälöstä, milloin ei yhtään mitään aikaa eikä millään mitään väliä muuta kuin tuotannolla, niin tullaan siihen, että aina on aikaa tehdä työ turvallisesti. No, listattiin tärkeät toiminnot. Johtamiselle viikkokello, 4 kolleruussia, eli meidän 4 teemaa oli liikenne, vaaralliset aineet, suojaimet ja käyttövoimasta erottaminen. 4 ehdotonta juttua, mitkä kaikkien pitää ensin tietää ja kaikkien pitää tietää, mitä se tarkoittaa omassa duunissa. Ja sitten toi, että ruvettiin systemaattisesti tukemaan esimiesten työtä. Ja kun esimies onnistuu työssä, niin se näkyy turvallisuusnumeroissa välittömästi. 120 esimiestä 4 päivää, eli kaikki esimiehet, ketkä siellä on. Hyvin paljon ensikertalaisia, niin kuin joka bisneksessä, eli ihan normaali työntekijästä nostettu vaan 10 ja siitä eteenpäin. Ne oli tämmöisiä 4 päivän juttuja.
missä menee turvateemat, 4 kappaletta, johtamisen 4 teemaa, suorituksen johtaminen, ohjaava, uudistava ja yksilöllinen kohtaminen, coachingia, palautetta, esimiehen lainsäädäntöä ja sitten nämä turvallisuusasiat. Jolloin, kato, aina kun me erotetaan jotkut asiat erikseen, ne on silloin erikseen, mutta sitten kun me viedään ne yhteen, niin ne on silloin yhdessä. No, tämäkin vielä, että vaikka mä kuinka yritän katsoa, että mikä mun rooli on ollut tässä hommassa ja Jari rooli, niin, niin me on viety semmoisia mystisiä tilaisuuksia, missä on ollut mystisiä juttuja, mutta että ollaanko millään tavalla vaikutettu, niin mä todettu aina näin, että ainakaan ei ole voitu haitata tätä onnistumista täällä. Ja se on mun mielestä paras saavutus, mitä voi näissä jutuissa tehdä, kun täällä eessä puhuu asioita, että ei aiheuta häiriötä sille kehitykselle ja kasvamiselle, mikä siellä tapahtuu. Sille luodaan edellytyksiä. Tapaturmataajuus putosi 35, 8.8 ja viime torstain taso oli 2.3. 700 ihmistä vuodessa. Ensimmäisen kerran noin kasat oli täydessä niin kuin tuotantovalmiudessa nytten maaliskuun lopussa. Ensimmäisen koko historiassa, koko firman historiassa. Sitä ei kukaan tiennyt, että ne käy niin kuumana, että ne painaa sitä vettä nyt taivaalle. Ja noi vedet, mistä joku oli kattonut eilen, en taas tiedä mitään, kun ei ollut telkkaria eikä katso mitään, koska ne tuhoaa mun aivot. No niin, just näin. Mutta joku sanoi, että siellä oli jotain vesijuttu. Mä ajattelin, että no, tietääkseni, että 10 miljoonasta on tultu 3 miljoonaan, kehitys on aika hyvä, vuodessa putoaa tämän verran vettä, niin kyllä sinne saa aika lailla olla veistäjä, että siitä saa jonkun katastrofi vielä aikaiseksi. Mutta ennen kaikkea, ainutlaatuinen onnistuminen, ja se onnistumisen on tehnyt se normityyppi, vuoromestari, jossakin siellä kasan purussa. Ja sitten kun niitä onnistumisia on se 1000, pieniä onnistumisia joka päivä, jotka kerrottuna kokonaisuuteen niin tekee uskomattoman tarinan. Nämä jokainen 120 esimiestä, mitkä oli mukana täällä, niin ne teki niin kuin käytännön jutun omaan työhönsä liittyen. Ne valitsi sen, niin kuin sen 4, se oli itse asiassa se koko ohjelma kesti aina niin kuin per tyyppi, niin 2-3 kuukauteen. Niin ne valitsi itselleen semmoinen kehitystehtävän omasta duosta, mikä piti saattaa kuntoon. Niin ne teki 120 kehitystehtävää, mitkä omalta osaltaan vei niiden omaa duunia eteenpäin. No niin, media ei ollut enää portilla. Sitä ei kiinnosta enää mediaa ollenkaan, koska se pyörii siellä. Sitten se juttu oli hyvin suunniteltu. McKinseyn konsultit, mitkä siellä oli tekemässä sitä, ne suunnitteli semmoisen pirullisen Excelin joka tyypille, että se keskittyminen niihin oikeisiin työjuttuihin alkoi palaamaan kohdalle. Motivaatio säilyttää omaa duuni. Aika merkittävä juttu, jos todetaan, että okei, että onnistu menee duuni, onnistut saat duunin. Siellä on louhittavaa mineraalia 50 vuotta eteenpäin. Ja tämä toimiessaan bioliuotus on taloudellisin tapa ottaa noin vähämetallisesta maasta aine talteen. Eikä tuossa on, niinku, on oikeasti niinku, potentiaali. Sitä enempää sitten saavuttamatta. Kainuulainen ihminen on ollut mielenkiintoinen matka mulle, koska mä oon tämmönen Jyväskylän kasvatti vähän pirskahteleva tyyppi, niin kainuulainenhan on sitten se on näin. Se on sen 8 tuntia tällä lailla. Ja se ei reagoi mihinkään millään tavalla. Mutta se niiden pirulaisten vahvuus on. Kun ne saa jonkun jutun niin kuin vietäväkseen, niin ne vie sen maaliin. Aivan käsittämättömiä tarinoita silloin konkurssiajalta, missä puhuttiin näin, että siellä kun ne on semmoisia vänkärä savolaisia kaikilla rakkaudella, niin oli todettu, että joo, että kato, kun rahahanat tuli kiinni, kustannuksia sanoi tehdä, niin ne hoiti semmoisia 100 000 € osia sieltä portista niin kuin tällä sisään, että ne sai pidettyä tuotannon päällä. Eli kainuulainen, kun se ottaa jonkun tuotannon käsiinsä, niin se pitää sitä kuin omaansa. Siinä täytyy olla jotain. Huomatkaa, jälleen kerran, tämä on tämmöistä kokemustieteilijän dataa, ei ole tutkimustietoa, mutta mä pistän sille kanssa arvon, koska ne on erikoisia kavereita. Päivän jälkeen tulee sanomaan tällä näin. Kiitos.
ja kävelee. Ne tulee ensi kerralla takaisin. Mutta jotenkin mä sieltä yritän katsoa, että kulmakarro liikkuuko siellä mikään, niin kyllä ne jotain on kokenut siinä. Kun joku voi miettiä, että okei, no mitenkä meidän firmaa saadaan samanlainen muutos? Tehkää vaan! Mikäs tää oli tää Haanpää Maija laittoi se yksi kalvootin kuva? Mä sanoin, tossa se on. Siinä on se Maija ekoja kalvoja, missä kerrottaa, mitä se tehdään. Sillä se on. Tehkää vaan! Tää on vähän sama, kun katsottaisiin jotain niin kuin kuntokuuria jostakin hyvinvointifirman lehdestä, niin siinähän lukee pirulauta, kato, että tee tällä lailla, eli alkaa kunto kasvaa. Mutta kato, ei hitto, kun on polvi kipeä, ei pysty millään ja kato kaikkea menoa, ei reeniaikataulu käy. Mutta kun sulle tulee semmoinen kaveri sanomaan siihen, että hei, tajusi sillä lailla, että tehdäänkö. Ja se, näet se ilmeisesti, että ei ole muuten vaihtoehtoja. Sitten tehdään. Kattokaa ne Maijan kalvot, tehkää. Ja sitten jos ja tämä on kanssa aina kannustaa, kokeilu on aina järkevää. Kokeilkaa. Ja epäonnistuminen tekee hyvää. Jumalaute, kunnon rysäytys. Mutta älkää menkö Kainuuseen ja pilatko vesistöjä. Jatkuva parantaminen juurisyyden selvittämisellä, se on ollut alusta asti koko ajan käynnissä tässä näin. Siellä on talvivaara-aikaisia erittäin hyviä käytäntöjä, mitkä on otettu vaan käyttöön. Aivan mahtavia juttuja. Se on ollut yllättävän hyvin kehittynyt organisaatio, mä puhun kuin marsilaista, mutta ne on vaan ottanut ne nyt rauhassa käyttöön ja ne on niin kuin rauhoittunut niitä omia juttuja ääreen. Organisaatio on aika pitkälti uusi. Se tuotantosuunnitelma on mennyt koko ajan tämän turvallisuussuunnitelman kanssa mukana. Eli kun suunnittelette turvallisuutta, ottakaa se tuotantoluvut siihen mukaan. Jos me erotetaan, että katsotaan, täällä ovat nämä meidän turvallisuuskäyrät, mikä laskee tällä lailla, mutta niin usein laskee se tuotantokäyrät. Sitten, meillä muuten menee hyvin, mutta myynti ei osaa hommiaan. Eli ne mittarit, tuotanto, tapaturmat, niin samaan suunnitelmaan. Arjen avainrutiinit. Päiviin semmoista tekemistä, mikä tuottaa sen tuloksen. Yksi semmoinen kaveri, mikä tekee sillä kasanpurussa kuljettimella hommaa, niin sanoi, että hänen mielestään onnistumiseen on vaikuttanut se, että käyn joka aamu katsomassa noin siilojen tai noiden kuljettimien suppilot. Mutta mitä se tarkoittaa? No sitä, että kun aikaisemmin hösellettiin joka paikassa, no ei ollut kyllä henkilöitäkään silloin, niin hösellettiin joka paikassa, niin kävi aina sillä lailla, että joku siilo meni puhki ja sen jälkeen se holvas ja sitten meni hihna poikki. Ja kun hihna on semmoinen 2 kilometrin hihna, niin sitten sinä taas touhua riitti. Kokoukset, tiedonjako, kaikkiin tiukka systeemi. Tämä on vähän jotenkin sillä jännää, että onnistuisiko tämä missään muualla. Mutta sitä voisi kokeilla, jos... Joo. Tästä olisi vaikka mitä tarinoita vielä, mutta kaikki ei voi kertoa, kun tämä menee nauholle. No. Hei, mutta niin kuin saatte raapasun siitä, että tarina on kohdallaan siellä ja ihmisillä on toivoa, duuni jatkuu ja hyvää tapahtuu Kainuussa. Kiitoksia.